Moikka, mun nimi on Sampsa ja tänään mä esittelen teille uuden Tampereella järjestettävän tapahtumasarjan Kväärin. Tämän uuden tapahtumasarjan tilaajana ja järjestäjänä toimii Tampereen kulttuurikamari Oy. Työryhmässä on 4 jäsentä. Työryhmään kuuluu Tampereen kulttuurikamarin työntekijöitä sekä vaikuttaja Emmi Nuorgam. Kväär sai alkunsa työryhmän yhteisestä huomiosta siitä, että Tampereella ja oikeastaan koko Suomessa on liian vähän turvallisia tiloja ja tapahtumia queer-ihmisille. Näistä kahvipöytäkeskusteluista syntyi innostusta, joten päätettiin sitten perustaa työryhmä vastaamaan tähän tarpeeseen. Projektin työprosessiin kuului luonnollisesti työryhmän väliset palaverit. Palavereiden lisäksi tapahtumaa lähdettiin kehittämään palvelumuotoilun eri keinoin, josta minä otin vetovastuun. Prosessiin kuului myös ohjelman suunnittelua, kumppanuuksien hankintaa, tapahtuman visuaalisen ilmeen suunnittelua, tapahtumasta viestimistä sekä tuotannollisia asioita. Sitten vähän lisää eri palvelumuotoilun menetelmistä, joita hyödynsin tässä projektissa. Alkuun määriteltiin projektia, mitä oltiin tekemässä, eli mikä meidän palvelu on, mikä sen tavoite on, mihin ongelmaan se toimii ratkaisuna ja mittarit, jolla tätä prosessia arvioidaan. Sitten määriteltiin palvelun kohderyhmät sekä luotiin asiakaspersona, johon tutustuttiin myös syvällisemmin. Luotiin myös palvelupolku, jonka aikana alkoi lipunostosta ja päättyi palautteen antoon. Sitten palattiin takaisin asiakasymmärryksen pariin kyselylomakkeen avulla ja näillä tiedoilla paketoitiin asiakasymmärrys. Lopuksi haettiin ratkaisuja eri työvaiheissa kohdattuihin haasteisiin brainstormingin avulla. Nämä palvelumuotoilun menetelmät valikoituivat sen perusteella, kun haluttiin saada meidän kohderyhmän ääni kuuluviin. Sitten vähän keskeisimmistä huomioista, mitä nousi esiin palvelumuotoilun eri työmenetelmiä käytettäessä. Palvelupolun avulla oli helppo osoittaa tapahtuman ongelmakohtia ja siten reagoida niihin ennakoivasti. Sitten taas kyselyn tuloksilla saatiin uutta tietoa kohderyhmän toiveista sekä varmuutta jo tehdyille päätöksille. Esimerkiksi turvallisuusasiat korostui kyselyn tuloksissa, joten tiedetään nyt ekstra paljon panostaa niihin. Brainstormingin yhteydessä syntyi puolestaan ideat markkinointitempauksesta, joka järjestetään pullonpiilotuksen muodossa, sekä tapahtumatilan somistuksesta, joka toteutetaan yhteistyössä kukkakaupan kanssa. Kuten kaikissa Tampereen kulttuurikamarin tapahtumissa, myös Kväärissä pyritään vastaamaan kestävän kehityksen tavoitteisiin. YK:n Agenda 2030 toimintaohjelman periaatteena on, ketään ei jätetä kehityksessä jälkeen. Agendan tavoitteissa ei kuitenkaan mainita suoranaisesti queer-ihmisiä. Lähimpänä meidän projektia on tavoite numero 10, vähentää eriarvoisuutta maiden sisällä. Ja tästä 10-tavoitteesta etenkin alaluvut 10.2, eli edistetään kaikkien sosiaalista, taloudellista ja poliittista osallistumista, ja 10.3, eli taataan yhtäläiset mahdollisuudet ja vähennetään eriarvoista kohtelua muun muassa poistamalla syrjinnän mahdollistavia lakeja, politiikkaa ja käytäntöjä. Tanskan ihmisoikeusinstituutti ja ruotsalainen RFSL-järjestö on julkaissut raportin, jossa ohjeistetaan, miten YK:n toimintaohjelman tavoitteissa voidaan huomioida myös queer-ihmiset. Kannattaa käydä lukemassa tätä raporttia, jos aihe kiinnostaa. Lähde löytyy tämän esityksen lopusta. Projektin lopputuloksena syntyi tavara-asemalla järjestettävä Kväär-tapahtumasarja. Ensimmäinen Kväär-tapahtuma Kväär Nightclub järjestetään 8.5.2024. Tässä tapahtumassa esiintyy DJ Renas sekä Drag Kingit Kiukkupussi ja Naari Koira. Myöhemmin kesällä järjestetään koko päivän kestävä Kväär-tapahtuma yhteistyössä Manse Pridein kanssa. Jos sua kiinnostaa tämä tapahtumasarja, voit käydä tutustumassa siihen vielä tarkemmin osoitteessa www.tavara-asema.fi/kvaar. Työ Kväärin parissa jatkuu kumminkin edelleen. Jatkossa tavoitteena on saada lisää yhteistyökumppaneita, minkä myötä saadaan monipuolistettua Kväärin ohjelmatarjontaa. On myös tärkeää, että asiakaspalautetta tulee kerättyä aktiivisesti ja tähän palautteeseen tulee myös reagoida. Näin lunastetaan tapahtumasarjan lupaus queer-ihmisiltä queer-ihmisille. Tulevaisuuden toiveessa olisi myös perustaa Kväärille omat somekanavat. Tämä mahdollistaisi vapaamman somesisällön julkaisemisen versus se, että julkaistaisiin muissa Tampereen kulttuurikamarin somekanavissa. Kiitos kun kuuntelit tämän esityksen ja mukavaa loppupäivää.